leipä. Jyväskylän historiallisen miekkailun seura pitää vielä miekkailunäytöksen. Tästä pikkuhiljaa valmistaudutaan, voitte sillä aikaa kerääntyä tähän nurmialueen ympärille. Joo, kannattaa tosiaan pitää se jälkikasvu siellä nurmikoreilla sillä puolella, että on kaikilla päättävällä verran läpi. No niin, tässä siinä odotellaan, että saadaan molemmat yleisön edustajat paikalle. Meidän pojat tässä, Jukka ja Juuso, käy läpi erinäköisiä miekkailutekniikoita vähän niin lämmittelykielessä. Näihin palataan kohta lisää, mutta siinä nyt ensimmäiseksi lähinnä äidille silmänruokana siis tämä Juuso. No joo, kuten tuli varmaan jo sanottua, me olemme Jyväskylän historiallisen miekkailun seurasta ja esittelemme tässä teille seuraavaksi keskiaikaisia asetaitoja. Eli nämä taidot, jotka seuraavaksi näkemään, perustuu italialaisen miekkailmestarin Fiore dei Liberin 1409 laatimaan käsikirjoitukseen Fiore di Battaglia, joka esittelee yhtenäisen järjestelmän kaikille mahdollisille aseille. Ja me lähdetään nyt ensimmäiseksi tutustumaan näihin asejärjestelmiin yksinkertaisimmasta päästä, eli tämmöisestä tilanteesta, missä meillä on aseeton henkilö, eli tässä tapauksessa Katja torjuu tikarihyökkäyksen, joka tekee Juuso. Ja tässä näette perustapaukset, eli Katja ensimmäiseksi torjuu sen tikarihyökkäyksen laittamalla käden eteen ja pyrkii siinä sitten tekemään jonkun vastataktiikan, esimerkiksi tällä tavalla. Mutta jos vastataktiikan tekeminen vähän epäonnistuu, niin Juusolla on vielä sitten hitta kolmonen siellä, millä voidaan jatkaa. Eli tässä vaiheessa kannattaa jo huomata, että nämä erityiset tekniikat, mitä tehdään, perustuu hyvin pitkälti ihmisen ruumiinmekaniikan tuntemukseen ja siitä tehtäviin erinäköisiin sovelluksiin. Tämä on varmaan hyvin tuttua sellaisille, jotka ovat itämaisia taistelulajeja harrastaneet. Eli tässä on samantyyppistä toimintaa. Eli kun on tehty ensiksi tämä torjunta, niin vaihtoehtoja, mitä siitä voidaan sitten tehdä eteenpäin, on erinäköiset aseistariisunnat, kuten tässä näimme. Tässä on oliko tämä murto ilmeisesti oli. Tässä on sitten lukko. Ja sitten neljäs vaihtoehto kaato. Ja itse asiassa nähtiin nämä samat variaatiot tässä äsken vähän toisenlaista hyökkäystä vastaan. Ja nyt tulee kolmas hyökkäysvariaatio. Eli tässä huomaatte, että vaikka on tämmöinen tilanne, että tuollainen iso karpaasi vastaan pieni nainen, niin se pieni nainenkin pärjää, mikäli hän tekee nämä tekniikat oikealla tavalla. Saa taputtaa toki ihan vapaasti aina kun tuntuu. Pannaan vähän haastetta. Otetaan toinen tikaripeli, eli tutkitaan tikari vastaan tikaritilannetta. Eli tässä sama periaate, että niin laitetaan ensin se oma tikari sinne kilveksi eteen, torjutaan hyökkäys siitä ja siitä jatketaan vastatekniikkaan. Siinä oli tämmöinen näppärä aseista riisunta. Kaatutaan siellä välissä. Okei. Pannaan sitä vähän lisää tasa-arvoa peliin, otetaan vielä isompi mies ja vielä isompi miekka. Tutkitaan tilannetta, jossa tikarilla puolustaudutaan miekkaa vastaan. Näin.
Eli periaatteessa sama, kun se miekka sieltä hyökkää, laitetaan se kikari siihen eteen. Ja kuten huomaatte näissä tekniikoissa tyypillisesti mennään tuohon iholle, että päästään antaa sovitusta jokin kunnolla köniin. Seuraavaksi Mikko ja Katja demonstroivat tämmöistä, miten voidaan vuotraa käyttää myös suojaukseen. Eli tulee tikarihyökkäys. Ja nyt Mikko torjuu sen hyökkäyksen vuotralla ja jatkaa vastatekniikan sitten miekalla. Ja tässä nähdään nyt sitten pari lisävariaatiota tästä teemasta. Eli kun tekniikat on hallussa, niin huomaamme, että todellakin tommonen iso karpaus pystyy puolustautumaan tuollaista pientä naista vastaan. Pannaanpas aplodit siitä Katjalle ja Mikolle. Ja sitten taas tänne tuli häiriköimään nämä Jukka ja Juuso. Eli te näittekin tätä harjoitusta jo vähän tuossa aikaisemmin. Eli se mitä pojat tässä nyt tekee, on että he esittelee näitä eri miekan varoasentoja. Ja he tekee sen tekemällä tämmöistä vuoharjoitusta, jossa varoasentosta toiseen siirrytään erilaisten lyökkien tai pistojen kautta. Tämä on tyypillinen vuoharjoitus, mitä me tehdään drillinä, että opitaan nämä perusasiat. Noin. Seuraavaksi pojat demonstroi meille hyökkäyslinjat. Niitä on oikealta ylhäältä, oikealta alhaalta, vasemmalta ylhäältä, vasemmalta alhaalta. Ja nyt seuraavaksi me näytetään se, mikä miekkailussa on kaikkein tärkeintä. Eli tämä tällainen tilanne. Tämä on nyt oleellista, kun miekat tällä tavalla kohtaa, puhutaan siitä, että miekat ristitään. Nyt se, millä tavalla tämä risteäminen tapahtuu, millä tavalla miekat kohtaa, on äärimmäisen tärkeää, koska riippuen aivan siitä, että minkälainen paine tässä kohtaa on, sen mukaan tehdään se päätös, mitä tehdään seuraavaksi. Ja nyt pojat demonstroi meille vähän erinäköisiä tilanteita, mitä tapahtuu, kun painetta on eri tavalla. Perustilanne, painetta ei ole juuri ollenkaan, Jukka sai näpäydettyä miekan pois ja pystyy jatkamaan hyökkäykseen. Vähän vaikeampi tilanne, painetta oli enemmän, mutta ei riittävästi, Jukka pystyy menemään edelleen läpi. Vaikeampi tilanne, ei voi mennä enää suoraan läpi, joten otetaan kontrollit vastustaja-asenteen ja tehdään jotain ikävää. Ja vielä viimeinen tilanne, painetta on todella paljon, on pakko kiertää ohi ja taas jotain hankalaa tämän tyyppistä. Voidaan näyttää nyt sitten näitä erityyppisiä sovelluksia tästä, eli hyökkäyksiä ja torjunta ja niiden vastatekniikoita, vähän erityyppisiä hyökkäyksiä vastaan. Ja huomaatte, että ne teorian perusperiaatteet pätee koko ajan, kun tulee hyökkäys, torjutaan se ensin omalla miekalla ja sitten tarjotaan haastetta vähän kaverille muodossa tai toisessa. Ja kuten huomaatte, on täysin luvallista ja sallittua, jopa suotavaa, että tarvittaessa mennään tämmöiseen niin sanottuun kapeaan peliin, eli se on rettoon, mikä tarkoittaa sitä, että sukelletaan ikään kuin kaverin miekan halite ja mennään ihan iholle, otetaan kiinni kaverin käsistä tai muista ruumiinosista, niin siirrytään ikään kuin niin painiin, vähän niin kuin tässä. Seuraavaksi demonstroidaan pistotekniikoita ja puolustuksia niille. Puolimies, kun huomaat, että Jukka on kiinni siitä miekan niin kuin kahvan keskiosasta, erän keskiosasta. Se on tyypillinen tilanne, sillä silloin kun meillä on vastassa haariskoitu vastustaja, kuten esimerkiksi Grunwaldin ja Visbyn taistelujen veteran Ville. Eli Juuso nyt
demonstroi, minkälaisia hyökkäyksiä harniskoitua vastustajaa vastaan voi tehdä. Haarniska suojaa todella hyvin pääosin koko vartalon erinäköisiä lyöntiä ja viiltoja vastaan. Haarniskassa on kapeita aukkoja nivelissä, eli kaulassa, kainalot, kivuset, joissa voidaan pistämällä päästä siitä haarniskan lävite. Ja juuri näihin kohtiin pitää hyökätä. Itse asiassa Ville voisi demonstroida meille äkkiä vähän jotain notkeutta siinä. Että vaikka tuo näyttää tommoselta kohtuullisen jäykältä toisen haarniska, niin Villellä on silti täysin hyvä mobiliteetti tehdä erinäköisiä asioita. Paino on päällä ehkä normaalia enemmän, mutta se ei sinällään estä mikään sortin liikkumista. Ja nyt sitten Jukka ja Ville tässä meille demonstroi näitä haarniskoihin purevia tekniikoita. Ja huomattaa koko ajan, että nyt hyvin paljon pojat pitää kiinni tuolta miekan terästä, eli käyttää tätä puolimiekkatekniikkaa. Ja siinä on ideana nimenomaan sellainen, että koska se haarniska aukot on kauhean kapeita, niin tarvitaan aikamoinen tarkkuus siihen, että niihin haarniskan aukkoihin voidaan osua. Vaikka tässä tapauksessa, jos unohdetaan sulkea visiiri kunnolla, niin mennään siitäkin lävitse. Eli miekan terää tällä kärki on paljon helpompi ohjata, jos pidetään tuolta miekan terän puolivälistä kiinni. Näytetään nyt mitä tekniikoita näytti tosiaan jo aikaisemmin. Tää oli kanssa kaato eli samat periaatteet. Ja tässä näyttää aika komean aseesta riittymään. Eli siinä näytti, että Jukka yritti ottaa haltuun kaverin aseen, mutta Ville oli näppäri ja veikin Jukan aseen ja käytti sitä häntä vastaan. Tässä näette saksalaisen Nordschlagin, eli kuten huomaatte, mitä tahansa miekan osaa voidaan käyttää esimerkiksi hyökkäykseen. Siinä näette vähän heikommin onnistuneen Nordschlagin, Jukka ehti sen torjua. Katsotaan, mitä Ville keksisi vielä siitä vastaistua. Kusti toimii myös näin, eli hän riitti Jukalta aseettoman. Näin. Siinä oli nämä miekkatekniikat. Katsotaan tähän loppuun vielä, minkälaisia tekniikoita Björn opettaa meille keihään käyttöön. Eli siellä on Ville ja Mikko meille näyttämässä. Jos katsotte tarkkaan, niin huomaatte, että itse asiassa periaatteessa nähneet nämä samat tekniikat jo aikaisemmin noilla eri aseilla. Voitte yrittää tunnistaa niitä esimerkiksi tämän tyyppisiä. Tämä kaato on nähty moneen kertaan joka ikisellä aseella tähän mennessä. Ja periaatteessa tässäkin tosiaan se, että kun se keihähyökkäys sieltä tulee, niin laitetaan se oma keihä siihen ensin kiellettävä. Sysätään se hyökkäävä keihä sillä pois. Ja sitten jatketaan sitten vastatekniikkaan. Näin. Siinä oli nämä meidän keihästekniikat. Eli nyt ollaan käynyt läpi kaikki nämä Björnille esittelemät aseet. Ja tosiaan me kiitämme mielenkiinnosta. Jos te nyt haluatte vielä kysyä jotain näistä aseista, varusteista, esimerkiksi näistä käsikirjoituksista tai peräti meidän harrastuksista jotain, niin tervetuloa tuonne alapihalle tuonne meidän valkoiselle teltalle. Me ollaan siellä vielä jonkun aikaa niin kerkeätte siellä käydä kutelemassa lisää. Meidän puolesta tosiaan kiitoksia ja varmaan tässä vaiheessa voi pikkuhiljaa ruveta kiittelemään myös Toivolan vanhan pihan puolesta. Isäntämme Marko Sakspari on pitänyt meistä hyvää huolta viimeiset 4 päivää täällä. Ruoka on nimittäin ollut riittävästi ja säästi on parattu ilmaisen laitossa oikein viimeiset päälle. Eli kiitokset Markolle meidänkin puolesta. Ja epäilenpä, että näemme teidät täällä samalla paikalla myös ensi vuonna. Kiitoksia!